Mitä teen, kun selkä kipeytyy? Akuutin 0-6 viikkoa kestävän alaselkäkivun hoito. Pyri tekemään tavalliset päivittäiset tehtäväsi. Pitkäaikainen lepäily paikallaan maaten pahentaa usein kipua. Kaikki päivittäinen liikkeelläolo parantaa verenkiertoa ja nopeuttaa alaselän kudosten paranemista. Pysy fyysisesti aktiivisena kivun sallimissa rajoissa. Fyysinen aktiivisuus on hyödyllistä, liiallinen lepo haitallista. Kevyt kävely on suositeltavaa. Liikkuminen parantaa verenkiertoa, ehkäisee tulehdusta ja vähentää lihasjännitystä. Pyri työhön paluuseen mahdollisimman nopeasti. Jos työsi on fyysisesti raskasta, neuvottele asiasta lääkärin kanssa. Akuutin alaselkäkivun paraneminen. Kipu ja koettu haitta lievittyvät 1 kuukauden kuluttua selkäkivun alkamisesta noin 60% potilaista. Noin 80% potilaista on 1 kuukauden kuluttua palannut työhön. Kipu uusiutuu noin 25% potilaista 3 kuukauden kuluttua. Noin 66% potilaista kipu uusiutuu 1 vuoden kuluessa. Subakuutti eli 4-12 viikkoa kestävä alaselkäkivun hoito. Aloita lihaskuntoharjoittelu 4-6 viikon jälkeen. Se on tehokas täsmälääke alaselkäkipuun ja sen aiheuttamien fyysisten toiminnan rajoitusten ehkäisyyn ja hoitoon. Se ehkäisee myös kivun uusiutumista. Lihaskuntoharjoittelu on turvallinen liikuntamuoto, kun se toteutuu kivun sallimissa rajoissa. Lievä selkäkipukokemus harjoittelun aikana ei ole vaarallista. Aloita 4-5 liikkeellä, lisää liikkeiden ja toistojen määrää asteittain. Toipuminen on erittäin todennäköistä, vaikka alaselkäkipu uusiutuisi. Pitkittynyt eli krooninen alaselkäkipu, joka kestää yli 3 kuukautta. Pitkittyneen alaselkäkivun ehkäisyssä ja hoidossa säännöllinen lihasvoimaharjoittelu ja nivelten liikkuvuuden ylläpitäminen ovat tärkeitä, kun pyritään ehkäisemään uudet akuutit selkäkivun jaksot, kipuun liittyvät toiminnan rajoitukset ja kivun muuttuminen jatkuvaksi eli krooniseksi kivuksi. Mikä tahansa liikkumisen muoto edistää psyykkistä hyvinvointia, painonhallintaa, yleistä terveydentilaa ja ehkäisee muilta kroonisilta sairauksilta. Tunnista kivun pitkittymisen vaaratekijät. Uskot, että kipusi on vaarallista ja liikkuminen voisi pahentaa sitä. Koet, että sinun on parasta pysytellä vuoteessa. Olet masentunut, ajattelet pahinta tai vetäydyt sosiaalisista suhteista. Olet kokeillut jo monia erilaisia hoitomuotoja. Työsi tai muu arkielämäsi on fyysisesti raskasta.